toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän Peruskiven muuraustilaisuuteen, myös sinne Kaustisen kansantaiteen keskukselle, jossa toivottavasti on iso joukko naapureita, Keliberin ystäviä paikalla. Tämän virstanpylvään saavuttaminen on edellyttänyt monien osapuolien yhteistyötä ja työtä. Kyseessä on konkreettinen ilmastoteko ja satojen uusien pitkäaikaisten työpaikkojen luominen. Keliber Lithium-hankkeeseen kuuluu 7 kaivosaluetta, rikastamo Kaustisen ja Kruunupyyn enklaavin rajalla sekä litiumjalostamo Kokkolan suurteollisuusalueella. Kokonaisinvestoinnin suuruus on 656 miljoonaa euroa ja hanke tuottaa 350 uutta pitkäkestoista työpaikkaa. Nyt toteuttavan rikastamon alueeseen kuuluu useita rakennuksia, joiden kokonaispinta-ala on yli 30 000 neliömetriä. Lisäksi rakennetaan rikastushiekka-altaita ja vesien hallintarakenteita, joiden kokonaispinta-ala on yli 40 hehtaaria. Eli peruskirja ja piirustukset menevät tuonne ruostumaton teräskapseliin. Sitten sinne menee Keliberin newsletter ja päivän Perhojoki-lehti. Sitten laitetaan kansi kiinni. Onnea! Kaustisen kunnan puolesta onnea. Kruunupyyn kunta toivottaa onnea ja menestystä. Suomen malmijalostuksen puolesta onnea ja menestystä ja turvallista rakentamista. Sibani Stillwater toivottaa turvallista rakentamista, menestystä Euroopan ensimmäiselle litiumhydroksidiprojektille. Tästä on erinomaisen hyvä jatkaa. Hyviä saanteja. Hyvää tästä tulee. Vaikka itse sanonkin. Jos harkinta puuttuu, niin hanke kaatuu. Jos on neuvoa, se menestyy. Bussiryhmä täältä saapuu Kansantaiteen keskukselle, niin on juhlapuheiden aika. Näkemisiin siellä Kansantaiteen keskuksella hetken päästä. Kukaan ei voi kiistää, etteikö vihreä siirtymä toisi meidän alueellemme työtä ja toimeentuloa ja samalla koko Suomen. Ja minulla on ilo edustaa Suomen malmijalostusta, joka on valtion kokonaan omistama yhtiö ja Keliberin pitkäaikainen ankkuriomistaja. Tämä on yksi viime aikojen suurimmista valtion tekemistä panostuksista uuteen teolliseen toimintaan Suomessa. Liikenteen sähköistäminen ja päästöjen leikkaaminen edellyttävät litiumia. Tähän tarpeeseen Keliber vastaa hankkeellaan, joka on tärkeä osa kotimaisen akkuklusterin kehittämistä sekä merkittävä hanke koko EU:n tasolla. Kaustisen rikastamo on uuden ajan veturi koko alueellamme. Rikastamon rakennusvaihe ja myöhemmin tuotantovaihe tarjoaa merkittävän määrän työpaikkoja sekä suoraan että välillisesti. Samalla se luo elinvoimaa, positiivista uskoa tulevaan, mahdollisuuksia kehittää Kaustista ja koko ympäröivää seutukuntaa entistä paremmaksi paikaksi asua, elää ja yrittää.
Kaustisen kunnan puolesta toivotan onnea ja menestystä uudelle Rikastamolle, sen rakentajille, tulevalle henkilökunnalle sekä hyvää kesää teille kaikille. Kiitoksia.